Daily Finnish. Opi arjen suomea joka päivä. Hei, tervetuloa päivystykseen. Mitä on tapahtunut? Miten voin auttaa teitä tänä yönä? Hei, minä kaaduin kadulla. Nilkka tekee todella kipeää ja se on turvonnut. Ymmärrän. Otetaan teidät ensin rekisteröityä. Onko teillä mukananne henkilöllisyystodistus, eli passi tai henkilökortti? Kyllä, hetki. Tässä on minun passi. Ja onko tämä EHIC-kortti hyödyllinen täällä? Kyllä, ehdottomasti. EHIC-kortti on eurooppalainen sairaanhoitokortti. Se tarkoittaa, että teillä on oikeus saada hoitoa Suomessa samaan tapaan kuin suomalaisilla. Hyvä. En ollut varma, toimiiko se täällä. Olin huolissani siitä. Se toimii kaikissa EU-maissa. Kirjataan nyt teidät järjestelmään. Voitteko kertoa nimenne ja syntymäaikanne? Pedro Garcia. Syntymäaika. 12.7.97. Kiitos. Ja mikä on osoitteenne tällä hetkellä Suomessa? Runebergin katu 4, C12, Helsinki. Onko se tarpeeksi? Kyllä, kiitos. Nyt kerrottepa, mitä tarkalleen tapahtui Nilkalle. Missä kaaduit ja milloin? Olin kävelemässä kadulla noin tunti sitten. Asfaltti oli märkä, ja minä liukastuin ja astuin väärin. Nilkka kääntyi sivulle. Ymmärrän. Onko nilkassa turvotusta tai sinistymistä? Turvotus tarkoittaa, kun alue turpoaa ja on isompi kuin normaalisti. Joo, se on selvästi isompi kuin normaalisti. Ja siinä on myös sininen tai violetti väri. Selvä. Ne ovat nyrjähdyksen tyypillisiä oireita. Laitetaan teidät nyt triage-arviointiin. Hoitaja arvioi, kuinka kiireellinen tapaus on. Triage. En tunne tuota sanaa. Mitä se tarkoittaa? Triage tarkoittaa arviointivaihetta, jossa hoitaja katsoo, kenen tilanne on kiireellisin. Vakavimmat tapaukset hoidetaan ensin. Hoitaja tulee hakemaan teidät odotustilasta pian. Kiitos paljon. Teidän suomi on selkeää ja se auttaa minua ymmärtämään paljon paremmin. Ole hyvä. Istukaa tuossa odotustilassa ja hoitaja kutsuu teidät nimeltä kohta. Hei, olen Heidi, sairaanhoitaja. Tehdään ensin kiputasoarvio. Kuinka kova kipu on nyt? Asteikolla 1–10. Kipuasteikko? Tarkoitatko, että 1 tarkoittaa, ettei ole kipua lainkaan ja 10 on pahin mahdollinen kipu? Juuri niin. Kipuasteikko on 1–10. 1 tarkoittaa hyvin lievää, lähes olematonta kipua. 10 tarkoittaa sietämätöntä, pahinta mahdollista kipua. Ehkä 6 tai 7. Se on kovaa, mutta pystyn hengittämään rauhallisesti. 6 tai 7. Se on merkittävä kipu. Hyvä, että tulit tänne. Onko nilkassa vai jalkaterässä kipu? Nilkassa. Tässä sivulla. Kun koetan astua, kipu pahenee paljon. Ymmärrän. Älä paina siihen nyt. Minä tarkistan ensin verenpaineen ja pulssin. Miksi verenpaine? Minulla on nilkkakipu.
Ei sydänongelma. Se on osa rutiinitarkistusta. Rutiinitarkistus tarkoittaa perustarkistuksia, jotka tehdään aina kaikille potilaille. Verenpaine ja pulssi kertovat, miten koko keho voi akuutissa tilanteessa. Selvä, ymmärrän. Se on siis normaali protokolla. Hyvä, hengittäkää normaalisti. Onko teillä jokin allergia lääkkeisiin? Tai käytättekö jo jotain säännöllistä lääkettä? Ei allergiaa. Ja minulla ei ole säännöllisiä lääkkeitä tällä hetkellä. Hyvä. Verenpaine on normaali, pulssi normaali. Kirjaan nämä potilastietoihinne. Potilastiedot. Tarkoittaako se kaikkia tietoja minusta tässä sairaalassa? Kyllä. Potilastiedot ovat asiakirjoja, joihin kirjataan terveystietonne, oireenne ja saamanne hoito. Lääkäri tarvitsee niitä hoitonne suunnitteluun. Ymmärrän. Onko nyrjähdys vakava? Vai voiko se olla jotain pahempaa? Se on lääkärin arvioitava. Nyrjähdys tarkoittaa, että nivelsiteet ovat venähtäneet tai revähtäneet. Murtuma taas tarkoittaa, että luu on katkennut. Lääkäri ottaa röntgenkuvan, jotta nähdään kumpi on kyseessä. Okei, joten lääkäri päättää. Kuinka kauan arviolta täytyy odottaa lääkäriä? Tällä hetkellä päivystyksessä on jonkin verran potilaita. Odotusaika voi olla muutama tunti. Kutsumme teidät nimeltä, kun lääkäri on valmis. Okei. Ymmärrän. Kiitos selityksestä. Oli helpompi odottaa, kun tietää, mitä tapahtuu. Pedro, mitä sinä teet täällä näin myöhään? Rosa, sinäkö olet töissä tässä sairaalassa? En tiennyt sitä ollenkaan. Minä olen juuri tulossa yövuoroon. Se alkaa kohta. Mutta kerro ensin, mitä on tapahtunut? Oletko kunnossa? Kaaduin kadulla. Nilkka on kipeä ja turvonnut. Täällä sanottiin, että se voi olla nyrjähdys. Odotan lääkäriä. Voi ei. Oletko rekisteröitynyt jo? Onko hoitaja arvioinut sinut? Kyllä, kaikki on tehty. Hoitaja mittasi verenpaineen ja arvioi kivun. Lääkäri tulee, kun vuoro tulee. Hyvä. Minun täytyy kertoa sinulle yksi asia heti. Minä en pysty olemaan sinun hoitajasi tänä yönä. Miksi et? Et haluaisi auttaa minua? En tarkoita niin. Kyse on eettisestä säännöstä. Eettinen sääntö tarkoittaa ammatillista ohjetta, jota täytyy noudattaa. Hoitajan ei pidä hoitaa omia tuttaviaan, koska se voi vaikuttaa hoitopäätöksiin. Ymmärrän. Se suojaa sekä minua että sinua. Se on järkevää. Juuri niin. Sinulla on omat hoitajat tänä yönä, jotka tekevät päätökset ammattimaisesti. Mutta minä voin käydä katsomassa, miten menee, tauoillani. Kiitos, Rosa. On todella erilainen tunne, kun täällä on tuttuja kasvoja. Sairaala tuntuu yksinäiseltä paikalta yksin. Tiedän sen tunteen hyvin. Yövuoro on erityinen. Sairaala on hiljainen, mutta se ei tarkoita, että ihmiset ovat yksin. Hoitohenkilökunta on aina paikalla. Mikä on hoitohenkilökunta tarkalleen? Tarkoitatko kaikkia sairaalan työntekijöitä? Hoitohenkilökunta tarkoittaa kaikkia, jotka hoitavat potilaita suoraan. Eli lääkärit, sairaanhoitajat
lähihoitajat ja muut hoitoalan ammattilaiset. Minä olen lähihoitaja, eli käytännön hoitotyötä tekevä hoitaja. Lähihoitaja. Eli sinä olet lähellä potilasta, teet käytännön työtä. Se on hyvä sana. Aika kuvaava sana, kyllä. Nyt minun täytyy kirjautua vuoroon. Levää ja odota rauhassa. Lääkäri tulee kyllä. Hei, olen lääkäri Järminen. Katsotaan nilkkaanne yhdessä. Kerrottepa ensin omin sanoin, mitä tapahtui. Hei. Olin kävelemässä kadulla. Asfaltti oli märkä. Minä liukastuin ja nilkka kääntyi sivulle. Tämä tapahtui noin 2 tuntia sitten. Selvä. Minä tutkin nyt nilkkaanne. Tutkia tarkoittaa, että kosketan ja arvioin, missä tarkalleen kipu on. Sanokaa heti, jos jokin kohta sattuu erityisen paljon. Okei. Olen valmis. Onko tässä kipua? Entä tässä? Au! Siellä, ulkoreunalla. Se sattuu todella paljon. Kiitos. Ulkoreuna on nivelsiteiden alue. Nivelsiteet ovat kudoksia, jotka pitävät luut yhdessä nivelessä. Täytyy lähettää teidät röntgeniin. Röntgen. Tarkoitatko kuvaa luusta? Onko luu voinut murtua? Röntgen on kuvantamismenetelmä. Se ottaa kuvan luiden rakenteesta ja näyttää, onko luu ehjä vai murtunut. Murtuma tarkoittaa, että luussa on katkennut kohta. Voi se olla murtuma. Se kuulostaa vakavalta. On mahdollista, mutta useimmiten tällaisessa kaatumisessa kyse on nyrjähdyksestä. Nyrjähdys tarkoittaa, että nivelsiteet ovat venähtäneet, mutta luu on ehjä. Röntgen kertoo meille varmasti. Joten nyrjähdys ja murtuma ovat eri asioita. Nyrjähdyksessä nivelsiteet vaurioituvat. Murtumassa luu katkeaa. Oikein. Täsmälleen oikein. Olette oppinut hyvin. Röntgen vie noin 20 minuuttia ja sen jälkeen tulen kertomaan tulokset. Mitä hoito tarkoittaa, jos se on nyrjähdys? Tarvitaanko leikkausta? Ei, nyrjähdykseen ei yleensä tarvita leikkausta. Hoito tarkoittaa lepoa, tukisidettä ja särkylääkettä. Tukiside on side, joka tukee nilkkaa ja vähentää liikettä. Lepoa, tukiside, särkylääke. Selvä. Ja särkylääke tarkoittaa kipua vähentävää lääkettä. Juuri niin. Särkylääke vähentää kipua. Useimmat nilkan nyrjähdykset paranevat muutamassa päivässä tai viikossa levolla. Hyvä kuulla. Joten minun ei tarvitse jäädä sairaalaan pitkäksi aikaa. Se riippuu röntgentuloksista. Hoitaja vie teidät nyt röntgeniin ja palataan asiaan, kun näen kuvat. Meneekö hyvin? Sain kuulla, että röntgen on tehty. Odotatko vielä tuloksia?
Rosa! Kyllä, röntgen on takana. Nyt odotan lääkäriä takaisin. Kipu on hieman laantunut. Hyvä. Laantua tarkoittaa, että kipu vähenee ja helpottaa vähitellen. Onko sinulla nälkä tai jano? Tauotilassa voi olla jotain. Ei nälkää, kiitos. Olen vain väsynyt ja toivon, että tulokset tulevat nopeasti. Niina ei tiedä, missä olen tänä yönä. Pitäisikö sinun soittaa hänelle? Hätäyhteystieto on tärkeä asia Suomessa. Sairaala tarvitsee henkilön, jolle voidaan ilmoittaa, jos potilaan tilanne muuttuu. Hätäyhteystieto. Mitä se tarkoittaa tarkalleen? Hätäyhteystieto tarkoittaa yhteystietoa, siis nimen ja puhelinnumeron, henkilöstä, jolle ilmoitetaan, jos potilaalle tapahtuu jotain vakavaa. Se on esimerkiksi läheinen ystävä, perheenjäsen tai kumppani. Perheeni on Espanjassa. Minulla ei ole hätäyhteystietoa kirjattuna tänne. En tiennyt, että se on tärkeä. Se on tärkeä ihan kaikkialla. Kun olet kotiutunut, kirjaa se terveyskeskukseen. Niina sopisi hyvin. Joo, hyvä idea. Teen sen heti, kun paraneminen on ohi. Muuten, mitä tässä potilasrannekkeessa lukee? Ymmärrän nimen ja syntymäajan, mutta ei muuta. Siinä lukee päivystyspotilas. Se tarkoittaa potilasta, joka on tullut päivystykseen ilman etukäteisvarausta, eli kiireellisesti, kuten sinä tänä yönä. Päivystyspotilas. Se kuvaa minua tänä yönä täydellisesti. Pedro Garcia. Päivystyspotilas ilman suunnitelmaa. Se on aika osuvaa. Mutta vakavasti, sinulla menee hyvin. Olet selittänyt asiat selkeästi, löytänyt sairaalan yksin yöllä. Se on jo paljon. Olin hermostunut koko matkan. Suomea on vaikea puhua, kun on kipu ja stressi samaan aikaan. Se on normaali tunne. Stressi tekee kielestä vaikeamman. Mutta silti pärjäsit. Ja se on tärkeintä. Oletko hereillä? Saanko tulla istumaan hetken? Minulla on tauko nyt. Tule. En pysty nukkumaan kunnolla. Kipu on laantunut, mutta ajatukset pyörivät. Kello on melkein 4 aamulla. Tämä on hiljaisin hetki koko yössä. Sairaala on kuin eri maailma tähän aikaan. Kello 4 aamulla. Tuntuu kuin koko Helsinki nukkuisi. Minä olen yksin, vieraassa maassa, sairaalassa. Enkä tiedä vielä, mikä minun nilkassa on. Tiedän sen tunteen. Kotimaassani en ikinä ajatellut tällaisia tilanteita. Miten yksinäistä on olla sairas vieraassa paikassa. Täällä Suomessa opin sen ensimmäistä kertaa. Onko sinulla ollut vastaava tilanne? Yksin sairaalassa, vieraassa maassa. Kerran. Vuosia sitten, kun olin vasta muuttanut tänne. Yksi hoitaja puhui minulle suomea hitaasti ja selkeästi, ja se auttoi minua enemmän kuin mikään muu sillä hetkellä. Aivan kuten sinä nyt minulle. Se on kaunis ympyrä. Ehkä. Tai sitten se on vain sattuma. Sattuma tarkoittaa jotain, joka tapahtuu ilman suunnitelmaa, yllättäen, joko hyvällä tai huonolla tavalla. Hyvä sattuma.
Se, että sinä olit juuri tänä yönä töissä täällä. Se on hyvä sattuma. Kyllä, tämä on hyvä sattuma. Miten sinä jaksat yleensä täällä Suomessa? Yksin, uudessa maassa, uudella kielellä. Välillä on todella raskasta. Suomen kieli on niin erilainen kaikesta, mitä olen oppinut ennen. Mutta sitten tapahtuu jotain pientä. Ymmärrän hoitajan suomen tai saan kahvin oikealla tavalla, ja se tuntuu isolta voitolta. Pienet voitot. Se on tärkeä asenne. Pienet voitot ovat oikeita voittoja. Ne rakentavat luottamusta pikkuhiljaa. Sinä myös. Sinulla on myös niitä pieniä voittoja. Joka päivä. Eilen selvisin yhdestä hankalasta lääkäriraportista suomeksi. Se oli minun pieni voitto. Roosa, sinä olet hyvä hoitaja ja hyvä ystävä. Tämä yö olisi ollut paljon raskaampi ilman sinua. Kiitos, Petro. Sinä olet vahvempi kuin uskot olevasi. Nyt yritä levätä. Lääkäri tulee aamulla. Olen katsonut tätä potilasranneketta jo kauan. Ymmärrän nimeni ja syntymäaikani, mutta siinä on muitakin sanoja, joita en ymmärrä. Käydään ne läpi yhdessä. Mitä sanoja et ymmärrä? Sano yksi kerrallaan. Ensimmäinen sana on potilas. Tämän jo tiedän. Se tarkoittaa henkilöä, joka saa hoitoa. Mutta miksi se on erikseen rannekessa? Potilassana rannekkeessa tarkoittaa, että tämä henkilö on tällä hetkellä sairaalan hoidossa. Se on tunnistustieto. Se kertoo, että sinut on kirjattu sairaalaan potilaaksi. Ilman sitä henkilökunta ei tietäisi, oletko potilas vai vierailija. Selvä. Entä päivystyspotilas? Se oli toisessa paperissa. Tiedän jo, se tarkoittaa, että tulin ilman ajanvarausta. Onko erilaisia potilaita olemassa? Kyllä. Päivystyspotilas tulee kiireellisesti ilman varausta. Ajanvarauspotilas on varannut ajan etukäteen, esimerkiksi laboratoriotutkimuksiin tai erikoislääkärille. Vuodeosastopotilas taas on jäänyt sairaalaan yöksi tai useammaksi yöksi. 3 erilaista potilastyyppiä. Okei, ymmärrän. Entä mitä tarkoittaa kotiutuminen? Se on paperissa myös. Kotiutuminen tulee sanasta koti. Se tarkoittaa hetkeä, kun saat luvan lähteä sairaalasta kotiin. Kotiutuminen. Siinä on koti sisällä, eli se on paluuta kotiin. Kotiutuminen. Koti on sisällä sanassa. Suomessa sanat ovat kuin palapelit. Kun ymmärtää osat, ymmärtää koko sanan. Se on tarkka huomio. Suomen kielessä on paljon yhdyssanoja, joissa osat kertovat merkityksen. Tämä on yksi kielen kauneimmista piirteistä. Ja tässä paperissa on jatkohoito-ohje. Se on pitkä sana. Pystytkö pilkkomaan sen osiin? Tietysti. Jatko tarkoittaa, että jokin jatkuu eteenpäin. Hoito tarkoittaa hoitoa tai hoitamista. Ohje tarkoittaa neuvoa tai ohjetta. Jatkohoito-ohje.
Se on siis ohje siitä, miten hoito jatkuu kotona. Täsmälleen. Jatkohoito-ohje kertoo, mitä sinun täytyy tehdä kotona paranemisen aikana. Esimerkiksi lepää, pidä nilkka koholla, ota särkylääkettä tarvittaessa. Jatko, hoito, ohje. Nyt muistan sen varmasti. Kiitos, Rosa. Olet parempi suomen kielen opettaja kuin uskot. Kello 4 aamulla. Sairaalassa on oudoin oppiluokka, mitä olen koskaan nähnyt. Mutta jos se toimii, niin se toimii. Hyvää aamua. Röntgentulokset ovat valmiit. Onko teillä ollut pitkä yö? Hyvää aamua. Pitkä yö, mutta opettavainen. Olen valmis kuulemaan tulokset. Hyvä uutinen. Luu on täysin ehjä. Murtumaa ei ole. Kyseessä on nilkan nyrjähdys, kuten arvelimme. Voi hyvin. Olen todella helpottunut. Nyrjähdys on siis virallinen diagnoosi. Kyllä. Diagnoosi tarkoittaa lääkärin tekemää arviota siitä, mikä vaiva on. Teidän diagnoosinne on nilkan nyrjähdys. Kuinka kauan se paranee? Minulla on töitä ensi viikolla. Se riippuu, kuinka hyvin lepäät. Yleensä lievä nyrjähdys paranee muutamassa päivässä. Vakavampi nyrjähdys voi kestää viikon tai 2. Teidän tapauksessanne arvioisin noin viikon. Okei, noin viikko. Mitä minun täytyy tehdä kotona? Jatkohoito-ohjeet ovat nämä. Ensimmäinen. Lepää nilkka mahdollisimman paljon ja vältä turhaa kävelyä ainakin muutama päivä. Lepää. Vältä kävelyä. Selvä. Entä kipu? Toinen ohje. Ota särkylääkettä tarvittaessa kipuun. Särkylääkettä saa apteekista ilman reseptiä. Ibuprofeeni tai parasetamoli soveltuvat hyvin. Ilman reseptiä. Hyvä, se on helppo. Ja 3. ohje? 3. Pidä nilkka koholla mahdollisuuksien mukaan. Koholla tarkoittaa, että jalka on ylöspäin, esimerkiksi tyynyn päällä. Se vähentää turvotusta. Ymmärrän. Pitääkö minun tulla takaisin sairaalaan? Ei sairaalaan, mutta terveyskeskukseen. Terveyskeskus on normaali terveyspalvelu, johon voi varata ajan etukäteen. Suosittelen seurantakäyntiä noin viikon kuluttua. Seurantakäynti. Se tarkoittaa käyntiä, jossa tarkistetaan, miten paranee. Täsmälleen oikein. Seurantakäynnillä lääkäri arvioi, onko nilkka parantunut odotetusti. Jos kipu pahenee ennen sitä, tulkaa päivystykseen uudelleen. Kiitos paljon, lääkäri Järvinen. Selityksenne oli selkeää ja rauhallista. Opin paljon suomen kieltä tänä yönä sairaalassa. Ole hyvä. Tässä ovat kotiutumispaperit ja jatkohoito-ohjeet, kaikki kirjallisena. Toivottavasti nilkka paranee nopeasti. Hyvä, että kotiudut tänä aamuna. Nyrjähdys vain. Se on paras mahdollinen uutinen. Kyllä, olen todella helpottunut.
Minulla oli pitkä yö, mutta olen oppinut paljon tänä yönä. Sekä suomea että sairaalamaailmaa. Päivystys on hyvä paikka oppia suomea. Kiireellinen, autenttinen ja tarpeeksi stressaava, että sanat jäävät mieleen. Ei ehkä paras opetusmenetelmä, mutta tehokas. Hei, ensi kerralla valitsen helpomman tavan oppia sanoja. Vaikka kirjasta. Hyvä suunnitelma. Minun vuoroni loppuu kohta myös. Lähden sitten kotiin nukkumaan. Rosa, kiitos kaikesta tänä yönä. Tarkoitan oikeasti. Tämä yö olisi ollut paljon raskaampi ja yksinäisempi ilman sinua. Tämä on minun työ. Hoitajat ovat täällä auttamassa potilaita. Ei, tämä oli enemmän kuin työ. Sinä istuit kanssani kello 4 aamulla ja selitit suomea ja kerroit minulle, että pienet voitot ovat oikeita voittoja. Sitä ei ole missään toimenkuvassa. Toimenkuva. Mistä sinä olet oppinut tuon sanan? Opin sen tänä yönä sinulta. Toimenkuva tarkoittaa kuvausta siitä, mitä työ sisältää. Ja kello 4 suomitunnit eivät kuulu sinun toimenkuvaasi. Olet oikeassa. Kello 4 suomitunnit eivät ole toimenkuvassani. Mutta joskus tärkein asia tapahtuu toimenkuvan ulkopuolella. Se on kaunis ajatus. Mutta minä muistan. Välittäminen ei ole heikkous hoitajalle. Sinä itse sanoit sen. Sanoin. Ja se on totta. Ammattilaisuus tarkoittaa, että pystyy hoitamaan myös silloin, kun välittää. Ei sen sijaan, että ei välittäisi lainkaan. Suomi on opettanut minulle paljon muutakin kuin kieltä. Se on opettanut, miten erilaiset ihmiset elävät ja ajattelevat. Ja sairaalayöllä on opettanut sinulle sairaalasuomen. Se on jo vähintään 10 uutta sanaa enemmän kuin eilen. Nilkka on edelleen kipeä, mutta pystyn kävelemään. Otan taksin kotiin ja sitten lepoan koko päivän. Pedro, odota hetki. Mitä on? Onko kaikki hyvin? Sain viestin yöllä, mutta en katsonut sitä töissä. Se on liittyen sinuun. Liittyen minuun? Keneltä viesti on? Mitä siinä sanotaan? Pedro, sinulle on tullut kirje, eikö niin? Suljettu kirjekuori, suomalainen nimi ja viralliset leimat. Et tiedä, kuka sen lähetti. Mistä sinä tiedät sen? Minä en ole kertonut siitä kenellekään. Minä tiedän, mistä se kirje tuli. Pedro, sinun täytyy lukea se tänään. Ei huomenna. Tänään. Rosa, kerro minulle. Mistä se kirje tuli? En voi kertoa kaikkea nyt. Se ei ole minun tarinani kertoa. Mutta kirje on todellinen. Ja se on tärkeä. Miksi se on tärkeä? Mitä kirjeessä on? Onko se vaarallinen? Ei vaarallinen. Mutta se muuttaa jotain. Lue se itse ensin. Ja sen jälkeen soita minulle. Minä vastaan silloin kaikkiin kysymyksiisi. Okei. Minä luen sen tänään.
heti kun pääsen kotiin. Hyvä. Ja Petro, ole varovainen.